Moi! Kurkkaillaan tänään taas vartalokuorintoja. Otetaan taas se kolmen kopla. Ja kun tuo kamera ja lusta ei enää pysy tuossa tietyssä asennossa, vaan se joutuu olemaan tuota telinettä niin kuin vasten. Eli sitä ei pysty enää säätämään mitenkään, kun se on niin vempula ja se on löystynyt. Joten näytän ihan nuo tuovit. Sitten puristan tuohon lasilevylle tuota kuorintaa ja sitten ihan käsipelissä näytän, että minkälaisia koostumuksia niissä on. Ja aloitetaan tällä H&M:llä. Eli tää on niitä ajolta ennen kuin H&M:n kosmetiikkapuoli uudistui. Eli tätä ei ole enää saatavilla. Ja tässä on 200 milliä. Tuoksuna soft cashmere. Ja laitan sitä tänne oikeaan reunaan. Tietenkin siinä oli vielä suojamuovi. Tuoksu ei ole kovinkaan kummainen, mutta voin näyttää, eli tuon näköistä. Sitten toisena onkohan tää viime joulun Yleisroherin Candied Orange and Almond. Ja tää on tosiaankin muistaakseni jotain samalla myös suihkukieli. Tuoksuu jouluiselle. Ja sitten kolmantena Palmoliveltä Feel Glamorous. Ja tämähän tuli joskus näytekoossa lipboxista. Ja tässä on tämmönen kivan hedelmäinen tuoksu. Ja nyt siirrän tuota kameraa, että saan vahva. Elikkäs tämän näköisiä. Tässä on siis H&M Soft Cashmere. Sitten tuossa on Yvesin. Ja Yvesin on näistä kaikista nestemäisin. Eli sitä pulloa ei tarvitse edes puristaa, kun sitä kuorintaa tulee. Ja sitten tuosta löytyy vielä tuo Palmolive. Ja siitä ei näin äkkiseltään näe niitä kuorinta-aineita, mutta näissä kahdessa näkyy ihan selvästi. Tuoksu on ehkä parhain tässä Palmolivessä. Toisikin parhaan Yvesissä ja huonoin tuossa H&M:ssä, se ei oikein tuoksu oikeastaan millekään. Ja sitten kaksi päivää sitten päättyi arvonta. Ja se oli kommentoija numero 8 random.orgin avustuksella. Kommentoin sinun viestiesi ja laitan sähköpostia sinulle tulemaan. Tällä kertaa ei muuta. Moi!